Ilmavalvonta Lottien tehtävä oli kamalan tarkka. Siihen koulutettiin hyvin ja niille järjestettiin hyvät olot sinne ylös, koska nehän oli niitä, jotka saattoi pelastaa. Heti kun ensimmäinen pienikin ääni tai näköhavainto oli, niin piti ilmoittaa sitten hälytyskeskukseen, että pannaan sireenit soimaan ja varoitetaan ihmisiä. Ja kun ne sireenit soi, niin sen oli jo, ilmalotat sai sen aikaan tietenkin, että se käynnistyi se koko homma, niin silloin aina mie rupesin yökkäämään, koska pommitukset oli hirvittävän pelottavia. Silloin juostiin kellareihin ja sirpalesuojiin ja meidänkin pihalla tuossa siinä Auttin talossa oli kellari keskellä, sellainen maakellari keskellä pihaa ja turpeilla suojattu ja siellä me mukaan oltiin sitten turvassa. Mutta kun pommi tuli, niin ei ollutkaan mitään turvaa. Se talo iski siihen ja kotipalo ja kauhean jymähdys. Onneksi ei sytyttänyt tulipalo, se oli palopommi, joka jysähti, mutta ei sytyttänyt sitä taloa. No niistä mietin aika vähän niistä sotaherroista, mutta Villamoahan sitä, Villamosta puhuttiin kauheasti ja saksalaisista näistä upseereista, mutta ei niitä, kun ne oli yleensä tuossa kasarmialueella, ei niitä sitten myöhemmin näkynyt tuolla kaupungilla kovin usein, että joskus harvakseltaan, mutta silloin kun ne tuli saksalaiset, niin silloin niitä kulki, ne ilmeisesti niillä oli enemmän sitten järjestettäviä asioita, niin että näki useammin siellä kadulla. No meitä lapsia ei kovin lähelle siinä päästetty, niin kun niitä kauempaa katsoi, niin jo ne oli just tämmöisiä vähän ryysyläisiä, huonosti pujettuja ja onnettomia. Ei niitä voinut kuin sääliä, ei vihata. Mekin pikkutytöt, niin meitä säälitti, kun oli just tämän näköisiä, että näki, että niillä oli hirveän paha olla ja hankala olla. Ja ymmärrän niitäkin, jotka niille vei eväitä. Sääli siinä tuli. Ei mie tuntenut mitään vihaa tai muuta, että nuo on hirveitä vihollisia, mie vaan sääli. Ja niin muutkin teki. Se oli saksalaisten rakentama oma tämmöinen juhlatalo ja kokoontumispaikka, jota ne piti yllä ja sinne järjestivät tämmöisiä tilaisuuksia. Siellä oli aika paljon saksalaisten omia juhlia, siis sotilaille tarkoitettuja, mutta sitten sinne sai järjestää muutkin juhlia, jos halusivat. Ja se juhla, jossa minäkin esiinnyin siellä lavalla, niin se kukkastanssin kanssa, niin se oli sotaorvoille ja rintamalla olevien miehen lapsille järjestetty. Niin siitä lähti latu ja nousi sitä rinnettä ylös juhannuskalliolle ja sitä tietysti tultiin takaisinkin ja se oli hyvin jyrkkä ja vaarallinen latu, että sitä laskeessa piti olla koko ajan varovainen, ettei tuota lennä. Ja sitten kun hiihdettiin silloin Kuutamo iltanakin veljen kanssa siellä hiihtolomalla, niin minunkin piti höyttäytyä kesken kaiken takapuolelle, kun oli niin kova vauhti, ettei vaan millään lennä sinne sivuun miinoihin. Olihan se jännittävää.